Nyt. Joo. Kuinka pitää? Ei tuota vaikka, ei tuota. Onko se? Hyväityin jauhoin. Takin tatanne. Ei saa heittää sinne sen tikkua. Tikkua ei sinne heitä. Sä oot sen tikkua. Se on jäätelössä sinne tikkua. Vie tonne vaikka tiskipöydälle, jos et saa roskia. Pepe, sä et enää saa. Sä et saa enää jättiä. Selvä, istu. Pepe ei saa jäätelöä enää, kun heittää tikkua tonne. Muista. Ups. Oikeastaan äiti voisi syödäkin viimeisen jäätelön. Tippaa sen. Odota. Otetaan keskiöhumasta. Joo. Keskiöhumasta. Vois vähän järkeväs kyllä tota meidän kämppää. Kuumaa vettä. Kuumaa. Varovasti. Tuo. Joo, odota. Varovasti. Nyt varovasti. Wow. Tuossa. Kaadaanko sä sen? Vai kaadanko minä? Varovasti. Sekoita. Kekotaan tauon vuoriuva. Hyvä. Noin. Odota. Vavvaa. Vavvaa. Sitten katon miten. Meidän muassa on tosi paljon autoja sijoilla luukas. Minä sen kokenut. Minä tarvii. Paina luja. Paina luja. Niin saa palata. Paina luja. Tosi lujaa. Vielä. Paina. Hyvä. Valmis. Noniin, riittää. Ne viehän. No minä tein kaki. Nyt minä tein kaki.